vielä pitkä matka jonnekin. Alkoiko jännittää? Mitäs meinaat tehdä? Hus! Älä nyt siinä rupee syömään. Tötöt! Tieltä pois. Bää. Haluat tietää, mitä täällä alla on. Jarno! Mihin me tultiin? Tänne niin mä näytän, miksi mentiin yli. Hyi, mä en halua tulla enää siihen. Itse mikä paikkaa. Tuo puudi tossa just. Moro! Miten menee? Bää. Niitä on aika paljon tuolla. Ei, sulla tulee tehtävän. No mä laitan noin pyöräilijät tuolta takaa häätämään. Noniin. Yes. Minne matkaa? Huipulla tuulee. Mahtuuko siitä edes? Dodi. Ja sit lähetään. Woohoo! Jos me tästä hengissä selvitään, niin ai Jesus Christ. Ihan pieni
kiviryykkiö, minkä päällä sai kävellä. Ja ei auta. Kiviä on vitusti lisää. Matka jatkuu. Tää on aivan crazyä tää maasto. Me ollaan siis kävelty vain tämmöisellä kivikasalla. Ja kato mikä aurinko tuolla paistaa. Ja näitäs rakas, missä on Haltin huippu. Haha. Ihan järkyttävä reitti. Huhhuh. Ja mikä siellä kaukana näkyy? Huhhuh. Ihan sairasta. Ihan sairasta. Siellä raja. Me ollaan Haltihuipulla. Ja koko reitti on ollut pelkkää tämmöstä kiveä. Siinä se on. Ihan mieletöntä. Kato mikä sää. Hei, mä oon täällä Norjan puolella. Hei, tuu takas nyt kotiin sieltä. Mä jään tänne Norjaan. Hei. Tuu nyt takas. Aja auto sieltä, mä lähdetään kotiin. 12 tuntia sitten me lähdettiin tuolta ja me ollaan taaperrettu näiden kaikkien vuorien yli kivikasoissa. Vain ja ainoastaan kivien päällä. Vähän jotain sammalta. Ja nyt me ollaan maalissa aivan niin kuin sanotaan, että viimeiset 500 metriä jäljellä. Ja se on helppoa baanaa. Me olemme käyneet Haltin huipulla. En tekisi enää ikinä. Ainakaan tätä reittiä pitkin. Voin kertoa, että aivan siis järkyttävää. Sä et halua edes tietää, minkälaisessa maastossa me ollaan kuljettu. Mä olin ihan varma, että tänne mä jään. Et nyt loppu tulee. Ensinnäkin täällä kun on vielä vähän lunta ja me välillä käveltiin lumien päällä, niin näkyy vaan vieressä, lumivyöry on tullut niinku kivasti. Oi, tossa olisi ihanasti vettä. 12 tuntia tehtiin tätä reissua. Paljon meillä on kilometrejä, Jarno? 13,5 kilometriä ollaan kävelty. Ja meillä on mennyt tähän 12 tuntia. Nämä oli järkyttävät, nämä nousut. Ihan hirveet. Todellakin vaellussauvoilla ja paljasjalkavaelluskengillä. Missä ne näkyy? Aivan täydelliset. Mut vähän on naama palannut. Tästä sitä lähettiin 12 tuntia sitten taapertaa tuonne ja tuon vuoren jälkeenkään Halti ei ollut lähelläkään. Ja nyt ovi sulkeutuu. Hei Halti.
emme ehkä näe enää koskaan. Mä oon aivan loppu. Joo. Oli semmonen pikku nousu ensin ja sen jälkeen ei mitään muuta kuin lisää uusia vuoria tuon takana. Ennen kuin löydetään vasta halti.